Niin. Puhelunuolia yritettiin soittaa, niin saada juuri nyt yhteen. Heiti ole asti vaan. Toppisesti koskapetta. No soitettiin ja kysyttiin montako lippua myytä, sitten ei yhtään, mutta herranen aika. Täällä on meitä aika monta. No nyt on ollut monta joka päivä, kun on ollut. Eikö se ole vielä tää viikko se syyslomat? Ei oo vaan. Nyt niitä on ollut niin paljon. Eikö ne ollut sielläkin jaettu 3 viikkoon Suomessa? Ahaa. No eli niinku sama kuin täällä. Huomaa, että Toppaalla on flunssa, että älkää tulko lähelle. Alkoi just yöllä. Is there anybody who wants to have this sightseeing also in English? Som absolut inte förstår finska. Ingen svenskspråkig som inte förstår finska. No ei pidetään sillä suomen kielellä ehtii enempi kertomaan, jos vaan ääni kestää. Kiitos kun toitte sen auringon sieltä Suomesta tänne. No. Minun nimi on Kai, teidän oppaanne 2 tuntia kestää kiertoailu. Jätetään kaupungille ne, jotka haluaa. Aivan Olenssin tavaratalon vierelle. Matkaa sieltä joku semmonen 20 kilometriä kävellä. Se on se paras tapa tulla takaisin satamaan. 2 kilometriä sieltä on siis matkaa. Se on niin lyhyt. Ja tuodaan tietenkin heti suoraan. Jätetään kaupungille ne, jotka haluaa, ja tuodaan suoraan satamaan. Kuuluuko tää sinne taaksekin hyvin? Kuuluu. Ei se ole liian kovalla. Sopii. Tällaista päivää on siis luvattu, mutta pitäisi olla aika, ettei paljon sada. Mutta täällä on ollut ne myrskyt, niin kuin tiedätte, kyllä liikenne oli. Se pysähtyi kokonaan keskiviikkoillasta torstai-iltaan suurin piirtein. Kaos oli Tukholmassa. Tähän me pysähdytään vähäksi aikaa. Ulos me ei lähdetä linja-autosta, mutta kun vanhassa kaupungissa vähän ottaa happihyppely, pitkälle kävelylle ei lähdetä, kun teillä on niin vanha opas, että se ei jaksa. No nyt sen takia menee turhaan siihen aikaa, että voitte jäädä sitten kaupungille ja kävellä vanhan kaupungin läpi. Me käydään Pohjoismaiden museossa, jos se nyt on auki, kun ei lehteä tullut tänään. Yleensä ne on auki kyllä, se on semmoinen lyhyt kierros, siellä joutuu käyttämään rappusia, siellä on hissit, meillä ei ole aikaa siihen. Mä näytän sitten ne, jotka haluavat tulla koko reissuun mukaan, kierrokselle mukaan, niin voi mennä itsekseen sinne, sanon vaan ajan milloin kohta takaisin. Oikealla edessä, niin siinä on se vanha kaupunki siis, tai se on se Stockholm, Tukkisaari. Tänä päivänä on vanha kaupunki. Nimestä lyhyesti, mistä on saanut sen Tukkisaaren nimen, on se, minkä minä uskon on, että sen eteen on laitettu niitä paaluja, molemmin puolin paaluja, kun on puolustettu Meelarin järveä, joka on siellä takana muuten. Se on Meelarin suuri järvi, Makeavesijärvi. Sen järven rannallahan on ne Sigtunat, Uppsalat, Västeråsit, ne oli niitä tärkeimpiä kaupunkeja silloin 1200-luvulla, kun Tukholma alettiin rakentaa. Puolustettiin siis sitä järveä. Se vanhan kaupungin oikeassa laidassa näkyy ne korkeat rakennukset. Se on se Särgelin tori. Aivan Tukholman keskusta siis. Niiden vasemmalle puolelle jätetään ne, jotka haluaa jäädä kaupungille. Aivan keskustaan siis. Ja paras tapa, niin kuin sanottiin, hissuksen kävellä satamaan Pariisin saarista. Mutta siellä näkyy pieni linna. Saaren nimi on Kastelholmen ja siellä on semmoinen punertava tiilevärinen puolustuslinna. Koristessa aina vaan ollut 1800-luvulta. Siellä liehuu Ruotsin lippu. Se on siellä sen merkkinä, mutta täällä sota ei ole syttynyt, se on sotaväen lippu. Viimeinen sota täällä käytiin 1814 Tanskaa vastaan Norjasta. Norjasta tuli se unionimaa Ruotsin kanssa 1905. Se oli se viimeinen sota, kun Ruotsi kävi. Viimeinen sota Tukholman kaupungin alueella, uskokaa tai jälkeen, se oli 1520. Kyllä Ruotsi oli sodissa, samaa maata oltiin sodissa joka puolella. Mutta ei siis tultu Tukholman kaupunkiin sen jälkeen. Södermalmin saarella. Sitten mä lisäsin siihen, että miksi ei mua koskaan kutsuttu juuri niin Nobelin päivälliselle Tukholman kaupungin talolle. Mä niin kauan aikaa opastanut. Mä sanoin sen leikillä, niin tää rouva tuli aivan tosissaan sanomaan mulle kiertoilun jälkeen, että kuule Kai, minä kyllä tiedän mihinkä sinä kuulut niistä, jotka asuu Södermalmin saarella. Sinä kuulut selvästi niihin luulosairaisiin. Sekin päivä meni pilalle. No mä ainakin tiedän sen, sit ei vielä paperilla ole. Sekin on kyllä ajan kysymys vaan.
Hussenille sehän ei ole minkään näköinen siis. Se oli erikoinen tässä edessä se liikennekaruselli silloin kun se valmistui 30-luvulla kolmikerroksinen. Vasemmalla 1600-luvun rakennus siinäkin paljon, siis suurvallan ajalta on jäljellä näitä palatseja suuria. Rakennettiin kaupungintaloksi, sitä se ei koskaan kyllä ihme kummaa ollut, mutta tänä päivänä Tukholman kaupungin museo. Tämä on siis 3-kerroksinen liikennekaruselli, joka vajoaa mereen. Se rauta on alkanut ruostua tästä betonista. Kauhea remontti on edessä siis. Oikealla edessä nyt on mies ja hevonen patsaana, joka ottaa teidät vastaan, kun tullaan sinne Ei oo Mannerheimin. Se on vähän toisessa maassa. Niin kuin huomaatte, tultiin siis Tukkisaarelle ja hän ratsastaa Tukholmasta poispäin laillaan. Hänelle tuli varmaan koti-ikävä. Hänhän oli marsalkka muun muassa Napoleon suuren armeijasta, Jean-Baptiste Bernadotte. Hänet tänne adoptoitiin 47 vuotta vanhana ja hänestä tuli Ruotsin kuningas Karle 14 Juhana. Täällä siis sama suku vieläkin hallitsee. Tämän päivän kuninkaan sukunimihän on Bernadotte. Eikö se ole kansainvälinen maa tämä Ruotsi, kun ranskalainen suku saa hallita ruotsalaisia. Vaan Tukholman kaupungissa täällä asuu, uskokaa tai älkää, niin yli 150 kansalaisuutta. Täällä puhutaan yli 150 kieltä. Tukholman kaupungissa vaan. Siinä on maanalaisen asemia vasemman itään on 200 kilometriä, mutta maanalaista täällä suurimmat osaksi aikana kyllä menee maan päällä, mutta yli 200 kilometriä, yli 100 asemaa täällä. Jos ne toimii, niin täällä on hyvä paikallisliikenne ja paikallisjunia löytyy. Me käydään tuolla vasemmanpuoleisella Ritarisaaren, mutta sinne ei saa kääntyä heti tästä vasempaa. Pitää vähän kiertää. Suoraan edessä siinä näkyy se tiilirakennus. 1670-luvulla valmistunut aateliston piltti. Eri aateliston rakennus palatsenitelle, missä sai kokoontua. Säätyjä on aikaahan tämä oli. Päättyi silloin 1865. Täällä onkin vielä yli 600 aatelissukua Ruotsissa. Ketään ei ole aateloitu, muun muassa sen löytöretkeilijä, hän oli paljon muutakin, nimeltä Sven Hedin ja vuosi 1902. Ja tämä palatsi vasemmalla Bunde-suvulle rakennettu. Se on toiminut vaikka minä siinä välillä. Tämä valtava palatsi tänä päivänä toimii kyllä korkein oikeus. Tukholman virtaa siinä on oikealla ja sen takana toisella puolella se lohenvärinen rakennus oikealla. Se on se Rosenbad. Eli se paikka, missä ennen Göran Perssonin hallitus kokoontui, nyt se vaihtui. Täällä oli valtiopäivä ja kunnallisvaalit nyt syyskuussa ja tuli se allianssi, porvariston allianssi hallitus. Eli Reinfeldtin hallitus kokoontuu nyt siinä. Täällä muutetaan kaikki asiat uudelleen. Pikkuhiljaa. Mies patsaana oikealla Ritaritalon edustalla. Kustaa Vaasa. Se alkoi rakentaa siis sitä suurvaltaa 1500-luvulla. Ja se on hiitti toi mies ensimmäistä kertaa sen Vaasahiihdon 1520-luvulla. Oikein 100 kilometriä voitte kuvitella sen ajan suksilla. Monet suomalaisetkin se hiihtää. Hän meni juuri hakemaan apua taalainmaalaisilta, kun täällä oli se Tukholman verilöyly vanhassa kaupungissa ja murhattiin siis 80. Oltiin hävitty tanskalaita, että ei sovittiin, että ei sotaa jatketa, mutta sitten tuli huhupuheita, että ne on ollut Tanskan kuningasta vastaan. Siellä murhattiin 80 ihmistä Tukholman suurtorilla, eli vanhassa kaupungissa. Yksi niistä, joka murhattiin, oli Kustaa Vaasan isä ja hän suuttui siitä. Meni hakea apua taalainmaalaisilta, niin aina melkein auttanut kuningasta. Nyt ne sanoi, että ei auteta. Hätä tuli, kun tanskalaiset oli hänen perässä ja hän lähti hiihtämään siis Muurasta Seeleniin. Ennen Seeleniä sai taalainmaalaiset hänet kiinni ja lupasivatkin auttaa kuningasta. Ja 1920 hän voitti tanskalaiset. Sen jälkeen se unionin aika Tanskan kanssa loppui. No niin, mentiinkö uimaan Meelarinjärveen? Mitäs suomalaisia te ootte, kun uimaamme avannossa, että käydään koko talven? Tää on siis Ruotsin kolmanneksi suurin järvi, Venen, Vetten, Mälaren, Hjälmaren. Jos olisi ollut sauna, niin varmaan taas mentykin uimaan. Täällä on jotain ainutlaatuista siis pääkaupungissa, täällä on sallittua uiminen. Periaatteessa ei keskustassa, kun tämähän on satama-aluetta, mutta muuten täällä voi siis uida. Täällä hyppäs joka puolelta mereen, kun oli niin lämmin kesä täälläkin, tuskanikin oli päällä.
Pohjolassa me asutaan, nyt sen huomaa. 1100 rakennus, minne minua luulosairasta koskaan on kutsuttu, mutta siellä mä oon ollut monta kertaa opastamassa Tukholman kaupungin talolla. Sinä saa ihmeen kumma mennä, mutta vaan oppaiden kanssa, kun se on työpaikka. Kaupungin valtuutettujen työpaikka. Valmistui 1923, Ragnar Östberghän se suunnitteli. Korkealla huipulla siellä näkyy 3 kullattua kuparikruunua, on siis osa valtion vaakunaa. Sen takia muun muassa jääkiekon pelaajilla on 3 kruunua rinnassaan. Ne, jotka vei Suomelta keväällä olympian kultamitalin. Ja kun ruotsalaiset on olemassa, niin taas suomalaiset vapisi ja saivat maailmanmestaruuskisoissa vaan brons. Mistaakin valtio. Se valtava rakennus sinne vasemmalle taakse, Wrangelin suulle rakennettu 1600-luvulla. Se toimii muuten Kuninkialla. Tää voi olla, että se on Tukholman vanhin rakennus. Se on tosissaan 1200-luvulta fransiskaanimunkkien, kerjäläismunkkien luostarikirkko. Me oltiin katolista maata, niin kuin tiedätte, 1500-luvun puoleen väliin asti. Sen luostarin sitten juuri Kustaa Vaasa purki niin monia kirkkoja, rakensi niillä samoilla tiiliskivillä niitä puolustusrinnoja. Mutta tämä on toiminut siis hautakirkkona. Tänne on haudattu kaikki Ruotsi-Suomen kuninkaat Kustaa toisesta Adolfista, eli Vasalaivan rakennuttaja. Aikaisemminkin tänne on haudattu, mutta siitä presidentti kun tuli tänne, sai tietenkin Tarja Halonen siis, teki ensimmäisen valtionveron tietenkin Ruotsiin. Hän sai kuninkaalta vaakunan ja oman vaakunan, siis se Serafiimin ritarimerkin. Se roikkuu vaakunoiden salissa linnassa. Mutta ei enää esimerkiksi Kekkosen, kun hän on kuollut. Se roikkuu tuossa vaakunoiden hautapuukossa. Drottninggatan, eli ihan kulman taakse. Sen kadun varrella on siis se Orlensin tavaratalo. Sinne jätetään, joka haluaa jäädä kaupungille vähän matkan päähän tuolla. Sieltä voi kävellä siis satamaan, jos haluaa. Taksin, jos ottaa, niin ottaa vaan semmoisen, missä joku on puhelinnumero on laidassa. Se kuuluu johonkin keskukseen, kun täällä on kaikki vapaampaa kuin Amerikassa tänä päivänä. Ja tässäkin kaupungissa pitää hyvä huoli lompakoista. Oikealla se nyt on Ruotsin virallinen kuninkaalinna ja se pohjoispuoli, joka muuten jäi pystyyn, kun se vanha 3 kruununlinna alkoi palamaan. Tää oli rakennettu tähän uuteen barokkityyliin. Tällähän mäellä se kuningaspari siis heiluttaa kansalle, kun jotain on tapahtunut. Tässä on parvekekin siellä ylempänä. Yleensä kun täyttävät vuosia. Nyt hän heilutti kauan aikaa kuningas, kun täytti 60 vuotta nyt keväällä. Vasemmalla siinä näette se virtaa se vesi. Meelarijärvi tähän Itämereen ja se rakennus on vasemmalla kuninkaallinen ooppera 1900-luvun loppupuolelta. Ja se vasemmalle tulee näkyviin, niin se on lippuja katolla, niin se on se Grand Hotel. Yksi Tukholman vanhimpia, kalliimpia hotelleja. Siellä muuten Kekkonen aina asuu. Hän kieltäytyy kunniasta asumasta vierashuoneistossa linnassa. Täällä on valtavasti noita suurtoon pikkuhotelli, kun vertaa mitä valtavia on kaupungin ulkopuolella hotellikomplekseja. Tää on suosittu kongressikaupunki, kun monta messuhallia. No vasemmalla siinä on kansallismuseo, Nationalmuseum. Tänne monen museo on siis vieläkin yksittäiseltä vapaa sisäänpä, se vissiin muuttuu nyt, kun hallitus muuttui. Siellä on Rembrandt ja Renoir, kaikki roikkuu seinillä, siis siinä kansallismuseossa ei nyt ne miehet tehdä maalauksia. Valtava kokoelma. Voivat näyttää vain 5% kerrallaan koko taidekokoelmastaan. Täällä on yli 70 museota muuten Ruotsissa. Tai Tukholmassa. Täällä on kuulemma enempi museoita, teattereita ja ravintoloita kuin missään maailman kaupungissa, kun lasketaan täällä asuu kuin semmoinen 800 000. Oikealla siinä on vartija. Näkyy keltainen koppi. Ne on muuten tavallisia varusmiehiä tai tyttöjä. Täällä on tytöille, se on vapaaehtoinen. Pojille vieläkin pakollinen mennä ilmoittautumaan, mutta 1/3 enää tekee vaan asevelvollisuuden. Joku ei tee mitään tai sitten tekee siviilipalveluksen, kun hän nyt tarvitse niitä. Ja täälläkin hän on puheilla, että tulisi kokonaan maksullinen armeija. Kun niitä pitää olla insinöörejä, kun ne menee sinne ja koulun käyneitä, kun ne menee ympäri maailmaa siis. Täällä ei näy kuin vettä ja rakennuksia. Täällä on suuret puistoalueet vielä toistaiseksi. No oikealle eteen siinäkin tulee oma pieni saarensa. Laivanrakennussaari, se oli 1700-luvulla. 1800-luvulla rakasti näitä armeijan harjoitusalleja tämä Kustaa Kaaren 14. Juhana ja silloin paljon sellaisia vanhoja armeijan harjoitusalleja oikealla edessä. Nyt on virastoja, museoita siellä saarella.
2 suurta museota, Itä-Aasian museo muun muassa ja nykytaiteen museo. Niin se Grand Hotel näkyy siinä oikealla, mikä mä luulen, että syy oli, minkä takia Kekkonen kieltäytyy kunniasta asumasta Kuninkaalle, kun hän on kalamiehiä, oli niin kuin tiedät. Sitten hän saa pitkällä ongen tähän veteen, joka tässä on oikealla. Täällä on sallittua siis onkia vapaasti lohia. Se on oikeuden antoi tukholmalaiselle kuningatar Kristiina 1600-luvun puolessa välissä. Se rakennus, joka tulee nyt tuonne vasemmalle näkyviin, se on Suomen eduskuntaa vastaava valtiopäivätalo. Se on omalla saarellaan, siis Pyhänengen saarella. Sillä katolla näkyy patsaas. Sitten on kiva kertoa se, kun luulit, että siellä on kuningasta, korjaillaan nyt, kun tää on kuningaskunta, tai ainakin kuningatar. Ei, kun siellä on taruolento katolla nimeltään Äiti Svea. Suomessahan siellä on ollut suomineitä. Siellä on ketti muuten kädessään, kun se menee usuttaan töihin niitä 349 kansanedustajaa. Kungsträdgården tässä vasemmalla, me ollaan siis ihan Tukholman keskustassa. Ja Kuninkaan Kaalimaa, sitä se on nimittäin ollut aikoinaan Kuninkaan puhutaan. Eli pitkä onkin kyllä olisi pitänyt olla siinä Kekkosella, jos olisi kalastanut. Tänään on kalastanut paljon, niin kuin tiedätte, tämän Kuninkaankin kanssa. Kuningas on nuori poika sillä metsästänyt. Tänne tosissaan istutetaan Tukholman vesistöihin satoja tuhansia lohia ja lohinsukuisia kaloja joka kevät. Plassien saari, vaikka se ei ole enää siis saari. Hän on asunut joku semmoinen kuuluisen laivan varustaja nimeltä Blasius. Mutta tällä saarella rakennettiin se Vaasa-laivakin muuten. Satoja muitakin tammilaivoja, niitä tarvittiin siis juuri sen takia, kun yleensä sodissa tuhoutui. Nehän kaatui myrskyissä ja paloi siis. Tässä rannassa se rakennettiin mahdottomia määriä, siis niitä tammisotalaivoja Suurvallan ajalla. Laivarakennussaari oli tämä saari siihen aikaan. 1/3 niistä sotilaista oli muuten suomalaisia talonpoikia, 1/3 ruotsalaisia talonpoikia ja 1/3 niitä legosotilaita maksullisia. Käännytään tuonne oikealle rantakadun. Siinä suoraan eteen tulee puitteen taakse näkyvin hieno rakennus. Se on 1908 valmistunut kuninkaallinen dramaattinen teatteri. Liljeqvistin suunnittelut. Siellä se Lasse Pöystikin oli pomona muutaman vuoden asemmalle edessä. Siinä menee niitä raitiovaunuja. Nyt näette suoraan ihmettä, että mitään varten raitiovaunut. Nämä on tämmöisiä museoraitiovaunuja viikonloppuisia kesäaikaa. Täällä on ennen ollut raitiovaunuliikenne, mutta Tukholmassa otettiin pois 67, kun vaihdettiin oikeanpuoleiseen liikenteeseen. Nyt niitä on rakennettu uusia linjoja Tukholman ulkopuolella. Nyt on taas pohjalla, että taas revittäis kadut auki ja laitetaan raiteet. Parempaa. Maksajamaat on yksi, vielä oliko se, muista mikä niistä oli, Hollanti, Luxemburg, kun näistä sitten Ruotsi on ollut se toinen suurin maksajamaa. Suomi aikaisemmin sai paljon takaisin, mutta nyt ei enää. Mutta se oli siis mahdottomia summia, mitä täältä on maksettu. Nyt on alettu saamaan vähän enempi takaisin. Katsotaan sitten tulevaisuudessa. Ajatushan oli tietenkin aivan mahdottoman hieno, ettei syttyisi sotaa koskaan näiden maiden välillä. Siinä se on se vielä kerran se Shrepsholmeinen laivarakennussaari. Se on niitä museoita ja virastoja tänä päivänä. Kohta tulee näkyviin tonne oikealle teidän laiva. Sieltä me siis, ei se vissiin teidän vielä ole. Ihan vielä. Kun ei koskaan tiedä, kun nämä firmat muuttaa omistajaa koko päivä, joka päivä, niin kun ei tiedä mihinkä firmaan menee aamulla töihin. Kuka sen omistaa. Siellä se on Viking Line, siis toisella puolella vettä oikealla. Sillä te tulitte aamulla. Me lähdette illalla ilmeisesti takaisin. Me käännytään kohta oikealle Eläintarhan saarelle. Tai sen nimi oikeastaan on Kungliga Djurgården, kuninkaallinen eläintarhasaari. Sen omistaa siis säätiö. Säätiön takana Kaarle 16 Kustaa. Minkä takia eläintarhasaari? No siellä ilmeisesti, tää on ollut siis kauan aikaa kuninkaallista metsästysmaata, osa tätä saata muitakin alueita. Siitä se on voinut saada sen eläintarhasaaren nimen. Täällä voisi metsästää tänäkin päivänä vielä. Yhdellä on oikeus, se on kuninkaalla, hän ei käytä sitä hyväkseen. Täällä voi metsästää siis kettua, on ihan villinä, peuraa, jänistä, rottaa. Oi, nyt meni vähän liian pitkäksi se lista siinä. Sinne me käännytään, mutta ei hosuta, se aukeaa vasta muutaman minuutin päästä, sen pitäisi aueta Pyhäpihisen 11. Eli siinä oikealla se näkyy se linnamainen rakennus, on minun kesämökkini.
valmistui 1907, siis Pohjoismainen museo. Sinne me mennään käymään. Siellä ei saa, pitää aina sanoa se, mutta on niin vaikea tänä päivänä nähdä, miten niitä valokuvia otat. Siellä ei saa ottaa valokuvia yhdessä paikassa, vaan minne pysähdytään. Ainut museo Tukholmassa, missä saa, se on se Vaasan laivan museo. Varsinkaan niin linnassa siinä on se ihan syynä, että siellä ne vahingoittuu ne valtavat Kobelangin tapetit, vaan monta sataa vuotta vanhat, kun on siis salamalla valokuvia. Ja sitten se, että ne myy mielellään niitä kortteja. Ja työstä pitäisi saada palkka. Valokuvia ei siis saa ottaa ja laukut jätätte. Eli ne ei oikein halua tulla koko lenkille nyt mukaan, kun täällä joutuu siis käyttämään rappusia, siellä on hissi. Jos jaksaa tulla ensimmäistä vähän lisää rappusia sinne aulaan, niin Estonia muistomerkki. Tämä on tullut nyt 12 vuotta tullut vissiin, kun se upposi Estonia. Kesäsi vaan oikein joulumarkkinatkin pidetään. Täyttänyt jo 125 vuotta. Ja vasemmalle nyt tulee näkyy punakattoinen keltainen rakennus. Se on vanha sirkus. Siinä lukee selvästi sirkus. Yli 100 vuotta vanha. Tänä päivänä siinä toimii teatteri, ravintola. Siellä on meneillään se Mamma Mian monion kuuluisen Abban Björnin ja Bennin uusi musikaali, jonka on nähnyt yli 25 miljoonaa ihmistä ympäri maailmaa. Meneillään siis useammassa paikoissa. Toiset voi, kun tämä on se Skansen, juuri maailman vanhin ulkoilmamuseo, perustettu 1800-luvun loppupuolella, ei tämä Arthur Hazelius. Aivan kuin vanha Ruotsi pieno. Ehditään pikkulenkki tekemään tuonne oikealle. Käydään niin kutsutussa diplomaattikaupungin osassa. Eli siellä on vähän näitä suurlähetystöjä, mutta niitähän on kahvila siis Skansenin alueella. Se on aika suuri alue taas kanssa. Kolmassa se on semmoinen 900 euroa ehkä. Suurin piirtein. Bertzeli Beeni kuin Bertta. Ruotsalainen kemisti kuuluisa. Ja oikealla näkyy lähempää se kuninkaallinen dramaattinen teatteri, joka täynnä yksityiskohtia se on. Ja kohta näette kuinka tämä tyyli muuttuu. Tullaan siihen nykyaikaiseen keskustaan tai 60-70-luvulla se on rakennettu. Noin rakennuksen purettiin melkein kaikki pois ja rakennettiin tämä nykyaikainen keskusta. Berntsin salongitietoinen vasemmalle puitten taakse yli 150 vuotta vanha show-ravintola. Se toimii vieläkin show-ravintola. Näette nyt kuinka se muuttui. Samaan tehtiin Suomessakin, kaikki vanha pois ja uutta tilalle. Tää oli sen ajan melodia 60. Haluttiin tämmönen nykyaikainen konttori- ja kauppakeskus Tukholmalle. Ja se Kungsträdgården vasemmalla kuninkaan kaalimaa, siis tässä on ollut aikoinaan kuninkaan puutarhana. Kauppoja tai näitä kahviloita ja ravintoloita täynnä. Iso turistikonttori siinä vasemmalla. Näkyy punainen tämmönen Sverigehus, Ruotsitalo, siellä on siis kauppa ja rahanvaihtokonttori ja turistikonttori. Erinäköinen, kun se oli melkein 100 vuotta vanha rakennus. Tai kohta se on jo 100 vuotta. Näistä puukotettiin näistä oikeapuolista sivuovista. Hän kuoli seuraavana aamuna Karoliinin sairaalassa Tukholman pohjoispuolella, joka on tämän alan verivuotojen juuri johtavimpia sairaaloita Euroopassa. Mikä